Nuorisorikollisuus ei johdu vain yhdestä asiasta, vaan monien asioiden kasaantumisesta. Tutkimuksen mukaan nuorena rikoksiin syyllistyneet tulevat keskimäärin vaikeammista lähtökohdista. Taustalla voi olla köyhyyttä, vanhempien työttömyyttä, mielenterveys- tai päihdeongelmia ja usein hyvin epävakaa arki. Mutta yksi asia valitettavasti nousee aina esiin, se on perhe. Ei niin, että olisi olemassa yksi tällainen joku rikollinen perhemalli, mutta kyse on siitä, että minkälaista se arki on siellä kotona. Jos nuorella ei ole turvallista suhdetta omiin vanhempiinsa, jos kotona ei ole selkeitä rajoja ja vanhemmat ei tiedä missä lapsi menee, riski kasvaa. Jos kotona on kiinnostusta, läsnäoloa ja välittämistä, se suojaa todella paljon. Se mikä suojaa lasta ja nuorta ajautumasta rikollisuuteen tai päihteiden käyttöön, on se, että joku aikuinen on läsnä ja aidosti välittää tämän nuoren elämästä. Silti tietyt asiat korostuu isän ja äidin roolissa. Yleensä läheinen suhde äitiin on yhteydessä parempaan tunne-elämän kehitykseen. Isän rooli näkyy erityisesti rajojen asettamisessa ja käyttäytymisen mallintamisessa. Jos vanhemmat tietää, missä nuori hengaa ja kenen kanssa hengaa, jos vanhempien ja nuoren välillä on hyvä kiintymyssuhde, se on yksi vahvimpia rikollisuutta estävistä tekijöistä. Ja sitten ehkä tämän videon tärkein pointti, vaikka riskitekijöitä olisi paljon, suurin osa nuorista ei silti päädy rikollisuuteen. Eli tausta ei määrää kohtaloa, mutta tausta vaikuttaa todennäköisyyksiin. Ja nuorten kohdalla tärkeintä on ymmärtäminen, ei syyllistäminen. Koska usein rikollisuuden taustalla on jotakin, mikä on mennyt pieleen jo paljon aikaisemmin siellä ihmisen elämässä. Ja siihen me voidaan vielä lasten ja nuorten kohdalla vaikuttaa silloin, kun he on vielä lapsia ja nuoria.